No mitäs huolia sitä nyt on? Hyvä. Huolia. Mistä sä arvasit muuten, että just huolista on kysymys? Tai ehkä se näkyy jo minun rasittuneesta ilmeestäni. Juu, siitä se nimenomaan näkyy. Elä. Voiko oireet olla jo niin pitkällä? Mutta joka tapauksessa minun huoleni aiheeni on kuule se, että minä kaipaan lomaa. Nyt en varmasti kuulu oikein. Sanoppa uudestaan. Minä kaipaan lomaa. Siis mistä sinä kaipaat lomaa? Työstä tietysti. Ja mistä työstä, jos saa luvan kysyä? Aivan. Kun ei ole työtä, niin ei pääse lomallekaan. Ja se on kuule kerta kaikkiaan stressaavaa, kun ei ole lomaa koskaan. Mutta sinähän olet nähdäkseni lomalla koko ajan. No enkä ole. Kai sä nyt itsekin sen tajuat, että ei ihminen voi lomalle päästä, jos ei ole työssä. On sitä kyllä vaikea tajuta. Näkyypä olevan. Siis minun on ehdottomasti saatava työtä edes sen verran, että pääsen lomalle, vaikka pitemmällekin. Muuten minä en enää yksinkertaisesti jaksa. Minä näännyn pois sinun rakastavien silmies etestä. Tämähän on tavallaan ihanaa kuultavaa. Sinä haluat töitä. Niin, kyllä. Mutta elää nyt siis missään tapauksessa käsitä väärin. Minä haluan töitä sen verran, että pääsen lomalle, vaikka pitemmällekin, koska pitempikin loma on sentään parempi kuin ei lomaa ollenkaan. Aivan, ymmärrän. Tai en ymmärrä. Mutta minä lupaan sinulle, että huomiseen mennessä sinulla on työpaikka. Ai, lupaat vai? Lupaan. Aha, mutta älä nyt kuitenkaan rupea hosumaan, koska yleensähän töihin mennään vasta kuun alussa ja huomenna on vasta 16. päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvotteluissa. Hyvä. Kuule, kysypä siellä neuvottelussa sitten saman tien se, että onko mahdollista ottaa virkavapautta, jos on niin kuin painavat syyt? Kysyn.